Moi! Mä olen Timo Westerlund Espoosta. Haluan löytää vaativia myynti- ja markkinointitehtäviä, joissa on esimies ja tulosvastuu. Perhe, lapset ja ystävät on mulle erityisen tärkeitä. Ja lisäksi huolehdin omasta jaksamisesta ja hyvinvoinnistani liikkumalla monipuolisesti. Arvostan ihmisissä luotettavuutta, rehellisyyttä ja aitoa kiinnostusta ympäröivään maailmaan. Mulla on vahva osaaminen tuloksekkaan myynnin suunnittelusta, toteutuksesta sekä seurannasta. Työkaverina mä olen positiivinen ja idearikas tiimipelaaja, joka ylläpitää hyvää työilmapiiriä ja työskentelee yhteisten tavoitteiden saavuttamiseksi. Esimiehenä tuotan arvoa erinomaisten johtamis- ja motivointitaitojeni avulla. Koen, että suurin vahvuuteni on vahva ammattiosaaminen, luotettavuuteni ja vahva luottamusverkosto alalla sekä asiakkaiden parissa. Minusta yrityksenä saa kokeneen ja ammattitaitoisen hyvän tyypin varmistamaan, että myös tulevaisuuden myyntitavoitteet saavutetaan.